Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat ystävät. And warmly welcome again this continuous climate change meditation. Tervetuloa tähän jatkuvaan ilmastomietiskelyyn. Of course it is not going to be continuously coming during the months, but these few I think next week, anyway until the 13th we go. Eli jatkamme siis 13. marraskuuta asti. We know that there is this climate change conference in Glasgow, Scotland. Tiedämme, että tuolla Glasgowssa, Skotlannissa on ilmastokokous, and we are working for that with our invocation and prayers and in our visualizations and meditation. Työskentelemme tuota ilmaston kokouksen puolesta mietiskellen ja kutsuen ja visualisoiden. Let us now just talk a little bit about Greta Thunberg, or Barry, what has happened there. Ja vähän muutama sana Gretasta. So there has been thousands of protesters have come together to march for climate justice in Glasgow. Tuhannet mielenosoittajat ovat kokoontuneet marssiakseen ilmasto-oikeuksien puolesta Glasgowssa. Climate activist Greta Thunberg spoke on stage after a strike when thousands marched in Glasgow city centre. Ilmastoaktivisti Greta Thunberg puhui lavalla lakon jälkeen, taikka tuon ilmastokokousiskun jälkeen, kun tuhannet marssivat Glasgown keskustassa. She told the crowds, "We don't need any more distant, non-binding promises." Hän sanoi yleisölleen, emme tarvitse enää kaukaisia, ei-sitoutuvia lupauksia. They have had decades of blah blah blah, and where has that led us? Heillä on ollut vuosikymmeniä blah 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 blaata, ja näihin on meidät, ja mihin se on meidät johtanut. Our leaders are not leading. This is what leadership looks like. Thunberg tells the crowds in Glasgow. Johtajamme eivät johda. Tältä johtajuus siis näyttää, Thunberg sanoi yleisölle. Directing her comments at the media, she said. Suuntaessaan kommentteja tiedotusvälineille, hän sanoi, time and time again, the media fails to hold people in power responsible. Aina uudestaan media on epäonnistunut ja pitämään vallassa olevia ihmisiä ei vastuullisina. So we see that she has Mars in Scorpio. We just learned that yesterday. Hänellä on Mars Skorpionissa, sen näimme tai opimme eilen. So all of her bold comments are telling about the spirit who is on the first ray and sixth ray. Ja tässä tämmöisellä rohkeilla sanonnoilla me näemme nyt olennon, joka on 6. ja 1. säteellä. And certainly she is disciple. Ja varmasti hän on oppilas. And thus, when we think about the situation on earth, maybe we need that kind of shaking up, that a young person is coming with the finger pointing up, and that is the sign of the John the Baptist. He was also bold. Ja tämä, missä ihminen osoittelee sormella, on Johannes Kastajan henkeä, sillä Johannes Kastaja oli hyvin rohkea. And I think we need at the moment children to come up and the young people to come up, because that is about their future. We see the changes as well. Uskoisin, että juuri näiden rohkeiden nuorten on pakko tulla esiin, koska tämä on heidän tulevaisuuttaan.
That's why we cannot anymore just have our sleep, sen tähden meillä ei voisi enää olla tuota unta. We have to really recognize that the changes globally are so huge that we cannot change them in one night back to the good condition. Me emme todellakaan voi muuntaa mitään yhdessä yössä enää hyviin olosuhteisiin. That's why we need to act now, even though those changes are maybe somewhat tolerable, but still they are coming worse and worse and worse if changes are not happening. Ja kuitenkin nuo, mitä tapahtuu, tulee koko ajan tulemaan vaarallisemmiksi ja vaarallisimmiksi, jos emme saa muutoksia aikaan. Then some comments about the people who were participating with this protest. Muutamia kommentteja ihmisiltä, jotka osallistuivat tähän protestiin. Some participants told the BBC on Friday that they were angry with world leaders for not taking enough action to limit global warming, with one saying, "We are choking." Jotkut osallistujat kertoivat BBClle, että he olivat vihaisia maailman johtajille siitä, etteivät he ryhtyneet riittävästi toimiin ilmaston lämpenemisen rajoittamiseksi, ja yksi sanoikin, tukehdumme. And some of the motives which were showing in participants, ja joitakin motiiveja, mitä ihmiset sanoivat. One person told that she didn't believe what was happening at COP26 would save humanity or the planet. Eräs näistä ihmisistä sanoi, että hän ei usko, mitä tapahtuu COP26, että se pelastaisi ihmiskunnan tai planeettamme. So she comments, the power and the change comes from the people and that's why I'm here. Hän sanoi, että voima ja muutos tulee ihmisistä ja siksi olen täällä. I think that she is really hitting the point. Uskoisin, että hän todellakin osuu oikeaan kohtaan. We cannot just point the leaders. Emme voi pelkästään osoittaa johtajia. It is us, the big masses, who has to also wake up and demand the change. Suurten ihmismassojen täytyy nyt herätä ja vaatia muutosta. It is said that we have the leaders what we are earning. Sanotaan, että meillä on johtajat, jotka me ansaitsemme. So there is part of the truth in that. Siinä on osa totuutta. Then one person said that she was protesting to support her daughter and her friends for the future. Ja yksi protestoista sanoi, että hän protestoi sen tähden, että hän haluaa auttaa tytärtään ja hänen ystäviään. So things are serious in that sense that how do we do the change? Ja siksi asia on vakava, että millä lailla me nyt teemme sen muutoksen. So for us, we must be aware also that there are forces which are against humanity. On olemassa voimia, jotka ovat todella vastaan ihmiskuntaa. There are all kinds of between things, but there are those forces and we have to be aware of them, which are really trying to stop our evolution or movement towards the light and towards the Christ. On olemassa voimia, jotka todella pyrkivät estämään ihmiskunnan kulkevan kohti Kristusta ja kohti valoa. And that is a part of our job, how we are able to work occultly and keep the channel open for the descending energies from hierarchy and how they can work through us in those kinds of
levels which we do not have any idea or how to work in them. Ja siksi meidän täytyy pitää kanava auki, että korkeammat olennot, hierarkia voi työskennellä kauttamme alueilla ja tasoilla, joissa me emme pysty emmekä tiedä kuinka työskennellä. So let us have that for us as a background. Ja tämä oli meille ikään kuin taustaksi tällä kertaa. And now we will go into our meditation. Ja nyt menemme itse tuohon mietiskelyyn. And let us all align with our people who are working from our country and who are participating from our country in this meeting. So let us all align with these people. Virittäytykäämme nyt oman maamme ryhmään, joka työskentelee tuolla kokouksessa. And you can imagine how you are the inner background supporter. Ja voit nähdä oman itsesi, kuinka olet tuon ikään kuin taustatukija. Some kind of guardian angel, jonkunlainen suojelusenkeli on the level of physical plane, fyysisellä tasolla oleva suojelusenkeli. And let us align with the world group. Virittäydymme maailmanryhmään, the new group of servers in every country, ja jokaisessa maassa oleviin uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäseniin. And we call their collective united help, ja kutsumme tämän ryhmän kollektiivista yhteydessä olevaa apua. May we stand in the mass intent to give our true support, niin että seisomme todellisessa tahdossa auttaa kaikkia. Alignment. Align with your triangle work through your co-workers of light around the planet. Virittäydy kolmiotyösi valon työntekijöiden kautta ympäri planeetan. By aligning with the soul of humanity. Virittäytyen ihmiskunnan sieluun. Stage 1, vaihe 1. Draw the energy from the solar plexus to the heart center. Vedä energia solar plexuksesta sydänkeskukseen. As a group we work strongly from the heart. Ryhmänä työskentelemme voimallisesti sydämen kautta.
And we breathe out the energy of trust pouring from the heart of the group. Hengitämme luottamusta ryhmän sydänkeskuksen kautta to the members of the konferenssin jäsenille. Stage 2, vaihe 2. Draw the energy from the heart to your head center. Vedä energia sydämestäsi pääkeskukseen. Center your force in the head center. Keskitä voimasi pääkeskukseen. Hold your consciousness steadily in the light of the soul. Ylläpidä tietoisuutesi vakaasti sielun valossa. From the head center of the group, let us radiate light to the members of the conference. Ryhmän pääkeskuksesta antakaamme valon virrata konferenssin jäsenille. Stage 3, vaihe 3. Imaginatively connect yourself using the Antakarana with a triad. Mielikuvissasi yhdistä itsesi käyttäen Antakaranaa triadiin. Recognize the increase of light. Huomioi valon kasvaminen, vahvistuminen. In your own words, offer yourself to the soul for cooperation. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi yhteistyöhön. And as a group, let us offer our group, ourselves to Christ and to His hierarchy to be used in this inner work. Ryhmänä tarjotkaamme itsemme Kristuksen ja hänen hierarkiansa käyttöön tässä sisäisessä työssä. Stage 4, vaihe 4. By aligning with the triangle work around the planet. Olen virityksessä kolmiotyön ympäri planeetan, which is forming a global network of descending energies of help, joka muodostaa globaalisen laskeutuvan avun energian verkoston. Align with the emergency work done by the 3 Buddhas of activity through the network of triangles. Virittäydymme hätätyöhön, joka tekee 3 aktiivisuuden Buddhaa
kolmion verkoston kautta. And we confirm our work in His name. Vahvistamme työmme hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Welcome His presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Now astrological aspects. Nyt astrologiset aspektit. Today Sun is in 14 degrees over, and the keyword in Sapien symbols are very fitting again. Aurinko 14 asteessa Skorpionia ja Sapien symbolien pohjalta on hyvin mielenkiintoinen. It is saying one second, I have to now check that the degree that it is correct. Yeah. So it is 13 degrees and a little bit over. It says telephone linemen at work installing new connections. Tämä symboli sanoo puhelinlinjojen työntekijät työssä asentamassa ja uusia liitäntöjä. It's the keynote, the need to establish new channels of communication. Avain nuotti on tarve luoda uusia viestintäkanavia. Let us work now scientifically in the way that we are supporting these new channels, inner channels created in the conference for communication. Hetken aikaa työskentelemme, että näitä uusia viestintäkanavia tulee luoduksi. Aligning with the heart of the sun, virittäytyen auringon sydämeen. And the energies of Scorpio ja Skorpionin energioihin. The key word is the will to association and comprehension. Ja avainsanat ovat yhteistyön tahto ja ymmärtäminen. We are pouring, imagining that the new channels are created for communication.
käytämme mielikuvaa, että uusia viestintäkanavia syntyy. And through that we breathe now the will of association, the will to association and comprehension. Ja käytämme tuota energiaa, yhteistyötahtoa ja ymmärtämistä. And we may, or if you want to use that kind of visualization, that we see the sun shining above the horizon for the conference. Ja jos haluat, voit käyttää visualisaatiota, aurinko, joka paistaa nyt horisontin yläpuolella. The will to association and comprehension. Yhteistyötahto ja ymmärtäminen. Then we move and align with the Mars. Ja nyt virittäydymme Marsiin, which is in Scorpio, joka on nyt Skorpionissa, and something like 4 degrees and some seconds, ja 4 astetta ja joitakin sekunteja yli. And the face for that Sabian symbol is a massive rocky shore resists the bounding of the sea. Ja tuo ajatus on massiivinen kallioinen ranta vastaa meren aaltojen hakkaamista. The keynote is the inertia of all institutionalized procedures. Ja avainsointu tälle on institutionalisoitujen menettelyjen velttous. And the keynote is stability. Ja nyt avainsana on vakaus. We can somewhat understand that how the energy of Mars is the one which is always causing problem between people. Ja Mars on yleensä aina se, joka tuo epätasapainoa ihmisten välille. So we use the higher energy of Mars and bringing stability into the conference. Ja vastaamme Marsin korkeampaan energiaan ja tuomme vakautta. These moving tides of evolution, muuttuvat evoluution aallot, setting the new rhythms of living, tuoden uuden elämisen rytmin.
visualization ja visualisaatiot. Visualize that our inner work has started to create a magnetic point of invocation. Visualisoi, että sisäinen työmme on alkanut luoda invokaation magneettista pistettä upon the mental plane, mentaalisella tasolla. Imaginatively we create a field of contact with the soul of humanity. Luomme mielikuvassamme kontaktikentän ihmiskunnan sielun kanssa. Let us see the guardian angel standing beneath the Christ. Näkäämme suojelusenkelin seisovan Kristuksen alapuolella. The guardian angel of the conferencein suojelusenkelin. Standing about the conference place. Seisoen konferenssipaikan yläpuolella. Being a focal point of outpouring, inspiration and of indigo light pouring from the Christ and his hierarchy. Ja olen kanavana Kristuksen ja hänen hierarkiastaan vuodattuvalle inspiraatiolle ja indigovalolle. Creating a field of protection of indigo light. Luoden indigon valon suojakentän. Supporting and helping the conference find the way towards the future. Tukien ja auttaen konferenssia löytämään tulevaisuuteen tien. And you can visualize the aura of the conference, now colored with this indigo light. Ja näet tuo konferenssin aura indigon sinisen värisenä. And we can imagine that how this light is working inwardly. Voimme nähdä, kuinka tämä valo työskentelee sisäisesti. Bringing the will to good and goodwill, tuoden tahtoa hyvään ja hyvää tahtoa. Working behind the scenes, työstöjen taustalla.
Individual prayers and invocations. Nyt henkilökohtaiset invokaatiot ja rukoukset. So we will work these 10 minutes with our own ways, praying, using invocations, visualizations for the benefit of this conference and for humanity. And see while we are working that how the light is increasing. Ja se näe samalla kuinka työskennellessämme valo kasvaa and becomes still more intense ja tulee vain yhä intensiivisemmäksi. Now 10 minutes of silence ja 10 minuutin hiljaisuus.
Let us now recognize the work which was done in the group by all our participants: Michael Crow, Michael Robbins, Anne Peterson, Anne Veronica Chrisis, Anna Sklar, Anne Parker, Annette Ebet, Arjo Heinsola, Bridget Murphy, Carl Sarver, Catherine, François Boulanger, Frederick Andres, Georgina, Heike Poppert, Joanne Schofield, Joke Kielen, Karen Kritska, Catherine O'Brien, Kirsten, Maria Rosa Waldewell, Martin Dupont, Neisa, Risto Gustafsson, Sabine Herzog, Tia Clark, Vivienne, and Ivenika Calixte, and me. And seeing now, recognizing that the light has been increasing. Ja huomioimme, että valo on voimistunut. And we will continue standing on guard and standing for the good results of this conference. Jatkamme ylläpitämällä omaa paikkaamme niin, että mahdollisimman hyvät konferenssin tulokset voisi saada aikaan. So let us, in our own ways, when we meditate during these days, always align with each other ja virittäytykäämme näiden päivien aikana toisiimme, kun työskentelemme omilla tahoillamme. Send forth the beautiful vision of the future. Lähetä eteenpäin tulevaisuuden kaunis visio. And we envision the healing of the climate. Visioimme ilmaston paranemiseen. And maybe we can go, maybe we all are in that age that we can go into our
times of the childhood and remember how the weather was then, how the climate was then. Ehkä voimme mennä menneisyyteen lapsuutemme aikaan, muistaa sen, minkälainen ilmasto oli. Spiritually we demand the help for the planet. Henkisesti vaadimme apua tälle planeetalle. And as a group we hold the occult method. Ryhmänä ylläpidämme okkultista metodia. We believe that there is coming the incredibly good results. Ja uskomme, että konferenssista tulee mahdottoman hyvät tulokset. That is very big test for us too. Ja tämä on myös testi meille. Because it is a fact, if we are able to hold and use magic, as DK is teaching us, that we hold the belief in the physical brain, which is then affecting the emotional plane, emotional body. It is the way how one can, like force, the new way. Okkultinen työtapa DK mukaan on, että fyysisissä aivoissa ylläpidetään uskoa, joka vaikuttaa emotionaaliseen kehoon. Ja se ikään kuin luo uuden tulevaisuuden. So this is the magical way that we believe in our physical brain the good results coming from the conference. Me uskomme, että hyvät tulokset tulee konferenssista. And let us have that as a test for us. Ja katsokaamme, että se on testi myös meille. How well we are now succeeding to work occultly. Kuinka hyvin osaamme okkultisesti tehdä töitä. And we consciously keep our channel open for Christ and his hierarchy to use us. Ja pidämme yllä kanavaamme niin, että Kristus ja hänen hierarkiansa voi työskennellä kauttamme. Thank you, dearest friends. We will end into the great invocation, but little note for you. Kiitämme rakkaat ystävät, lopetamme suuren invokaation, mutta pieni vihje. If you are willing and you can send your prayers via the chat, we will have in coming few days the meditation where we will use these. So if you can now send something of that kind, then you can also during the coming days send even more completed or more, but we will use them. So now, lots of love, thank you, and good night from Finland. Kiitämme kaikkia ja voitte lähettää rukoukset, jos haluatte, niin tuohon chattiin. Käytämme niitä muutaman päivän päästä yhdessä mietiskelyssä. Ja paljon rakkautta, hyviä öitä täältä etelästä.
from the point of light within the mind of God. Let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth from the point of love within the heart of God. Let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth from the center where the will of God is known. Let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of man, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Let light and